Joo, meikäläinen kun on nyt tuolla Oulussa käynyt, niin tämmöisen liikkeen löysin sieltä. Käytetyt huonekalut, kuljetus Oulu. Se on siellä Raksilassa oli tämmönen ja minä etin terassikalustoni. Minä sieltä niin terassikalusto nappasin mukka ja hyvää paikkaa, oli hyvää palvelua. Pitää laittaa tuosta videopätkeä siinä tähän videoon vielä, kun kävin siellä huonekaluliikkeessä, niin saatte katsoa. Hyvää palvelu oli siellä, ne oli siellä varannut mulle sen pöydän ja varannet pöydän valaamis, kun minä sinne soitin. Ja soitin silloin, kun huomasin, että sieltä löytyisi terassikalusto. Siellä on muuten rampoliini nyt. Siellä on pojat rampoliinille. Nyt on rampoliini. Rostiaan pitäisi tuota vähän lakaa pois. Nyt on rampoliini miehet. Onpa kiva, ei tarvi miettiä mitä pihalla leikitään. No niin. Suojaverkko vielä ostaa. Koko päivä mennään siinä sitten. Mutta näin. Eipä tässä oikeastaan kummasempia. Laitetaan tähän vielä pätkeä vähän, kun meikä kävi Raksilassa käytettyjen huonekalujen liikkeessä. Joo, nyt on täällä Oulussa käymässä ja varattu kahtokkeepa, niin täällä on terassipöytä. Tämän näköiset terassipöydät ja huonekalua oleva vähän enempi ja vähempi. Tosi paljon on huonekalua ja hyvää kuntosta. Hyvää kuntosta tuntuu olevan, että ei ole. Monenlaista. Sohviakin löytyy vaikka millä mitalla. Divaaneja ja sitten ihan tuommoisia kaiken näköisiä nojatuolia. Siellä on keittiön pöytäkalusta ja muonantaista mennä. Siinä on Autorudeltani yleispuhdistusaine sisätiloille. Kevyt rasvan poisto on siinä ja koville muovipinnolle ja koville pinnolle. Tuolla vähän sisätiloja otetaan Volvosta ja vaimon Ryslerista ja näin pois päin. Tänne kävi sitten Kiuruveen Tepolilta, niin pitipä uudet renkaat tuossa. Minähän sen edellisen Volvohankin keväällä uudet renkaat, nehän meni sen Volvon mukana. Ne meni sen mukana, kun enhän minä nyt älynyt, että kun se pösö kävi siinä välissä, niin sieltä tuli semmoset uudet nakit hankittua ja kävi sillä lailla. Eilen oli sitä trampoliinia hakemaan, niin satasen vaiheesta räjähti eturengas. Ja ei sinne muuta. Sitten oli vielä sillä, niin ei ollut varaa rengasta tuolla, niin sitten onnes yksi naapuri, niin naapurille Matille terveisiä, niin naapuri toi sitten niin varaa renka, kun sillä on samanlaisia valoja, niin matka jatkui, mutta oli niin huono kunto, että en ole sillä älynyt tarkemmin kattoni niin tuota renkata, niin niin se poksahti ja ei mitään, tänään lyötti uudet renkaat Tepolilla alle, niin matka jatkuu. Ja nyt on ihan jalat niinku tosiaan tuosta eilistä maratoonista, niin ei jaloissa tunnu oikeastaan miltä. Pientä semmoista, tietenkin tuntuu sillä, että jotta on tehty, mutta ei ole minkäänlaisia kipuja. Kipuja ennen, että no niin. Nyt on taas auto puunattu. Minkälaisia auton puunajia siellä
katsojissa on, että meikäläinen tykkää kyllä, että Aato on siisti, että sehän riippuu aina Aatosta. Se 300 Mersu on semmonen, että jotain minä tykkäsin kanssa puunata paljon. Ja tämä Volvo on ollut, että se riippuu Aatosta, että minkälainen suhe siihen Aattoon on tullut, että tätä Volvoa minä olen koko ajan koettanut pitää niin kuin viimeisen piele ja puunannut, ja aina minä olen semmonen sitten, että varmaan monia muitakin, että minua häirittää heti, jos tullut pikkusenkka pölyä. Se voi mennä vähän niin kuin yliikkiä, mutta kuitenkin, että jos tullut pikkusenkka niin kuin pölyä tänne jäin tuolla koelaavalla pölyä, kun aurinko paistaa, niin ruppaa heti häiristämään. Se on melkein sitten heti, kun kotti tullut, niin ruvettava puunnas hommiin. Niin mutta pyssypähän Aato siistin. Seuraava sitten katsellaan vähän rysleriä puunnaillaan kanssa, että joo. Sittenhän tämä pitäisi suunnitella seuraavia juoksuja. Tällä viikolla todennäköisesti loppuviikosta teen pari kevyttä lenkkiä. Ensi viikolla sitten pallaan pikkuhiljaa taas pitempiin lenkkeihin ja tämmöiseen normaaliin reinaamiseen. Annetaan ropaansa 39 tuntia, kun se olisi pallautumisaika. Mutta ei se 39 täydellisesti pallaavu, mutta sitten voi jo kevyesti juosta. Ja moni ei ole älynyt, niin se on tämä, niin kuin tämä kello, älykello. Tämä siirtää kaiken informaation puhelimeen. Eli tarvitaan kaksi juttua. Älykello ja älypuhelin. Älykello ja älypuhelin. Ja aina sen juoksun jälkeen ja sen reenin jälkeen. Ja sitten siirtyy sinne puhelimeen selattavaksi ne tiiot. Eli minä voin näette vaikka tämän nyt tämän tarkemmin, niin reitti, mitä pitkin minä sitten jatkon maantietä pitkin. 4-1 ja siellä on 4-2. Itse asiassa se maratoni on 42-21 virallisesti, koska tuo täytyy olla virallinen maratoni, niin kuin se matka, koska se älykello, minä juoksin niin pitkään vielä tämän 4-2 yli, niin kuin tässä nähdään, niin minä en ole 4-2 kohdalla lopettanut juoksemista, vaan se juoksutti minua vielä yli 200 metriä, ennen kuin tämä puhelin aakas sen mitalli, eli siitä sop sitten sen mitalli, sen maratonin mitalli. Ja sama oli puolimaratonilla, niin piti juosta pitempään. Tiellä näkyy niin kuin nämä perustiot sitten. Kaikki vaikutukset, siinä näkyy maksimaalinen hapeenottokyky, palautumisaika, vauhti, tarkkaan nähdään joka kilometri. Ja tässähän se nähdään aika hyvin, että esimerkiksi tässä niin nähdään, että ensimmäiset 25 kilometriä, 26 kilometriä, niin minä olen juossut joka kilometri alle 6 minuutin. Ensimmäiset 5 minä olen juossut alle 5 minuutin. Niin vauhtikestävyys on kasvanut aika hyvin, että minä en pystynyt tänne 2-6 asti periaatteessa juoksemaan aika hyvää vauhtia. Sitten se siitä pikkuhiljaa kasvaa nuo minuutti, kilometrin vauhti, niin sitten loppua kohti niin isompia. Mutta tuo puolimaratoni aika tullut monesti vielä. Ajatellaan, että se 20 tipahti 1-4-7. Ja nyt kun mulla on vauhtikestävyys kasvanut hyvästi, niin minä pystyn tämän 21 kilometriä, kun mä lähden seuraavan kerran tämän juoksemaan, niin minä pystyn nostamaan tästä vauhtia vaikka kuinka paljon vielä. Sitten kun minä tuon 21 juoksen seuraavan kerran. Katsotaan sitten, kun minä ensi kerran juoksen, että paljonko se paranee. Se on päivän selvä, että se minä tiedän jo, että se paranee. Mulla on ollut koko ajan jo nousujohteesta tuo juoksuhomma, niin tiellä nähdään sitten kaikkea. Pisin juoksu 42, paras nopeus 4.09. Ja
paino 66. No tuo nyt on itse asiassa joku 63, 64 kiloa ehkä nyt. Ja. Sitten nähdään. Tuolla näkyy esimerkiksi maksimaalinen hapenottokyky. Tästä näkyy kääriä, niin kuin miten se on lähtenyt tuon maksimaalinen hapenottokyky. Se on tuolta 3-7. Tuosta se on lähtenyt pikkuhiljaa nousemaan. Tuossa se on tehnyt vähän siksakkia. Tieltä laikkaa sen selvä. Mutta tässä niin kuin on tehnyt semmoista pitkäkestoista lenkkiä matalemmalla sykkeellä, niin se on, silloin on tämmöistä. Ja tässä kun on lähdetty sitten kovempia vetoja juoksemaan, että kunnolla niin kuin tykittämään, niin tässä nähdään selvä käärän nousu. 52 on se. Ja tuossa on suorituskyvyn ennakointi. Tuossa se ennakoipi, että mihinkä aikaa minä juoksen 50, puolimaratoni ja maratoni. Eli vitonen, 22. Se pitää paikkansa. 10 kilometriä, 47 minuuttia. Se on, kato suunnilleen se, puolimaraton 1H, 48 minuuttia. Ja minä juoksen se 1.47. Maraton 3 tuntia, 57 minuuttia. Tämä maratonkin pitää aika lailla kutisa, että jos minä olisin tuon matkan juossut sillään tasaisesti, niin minä olisin voinut päästä tähän aikaan. Aika likelle. Maksimaalinen hapenottokyky, niin tuossa lukkoon, mitä se sitten on. Maksimihapenottokyvyllä tarkoitetaan rankassa harjoituksessa käyttämisen hapen enimmäismäärä. Se on tärkeä aerobisen kapasiteetin ja sydämen ja keuhkon toiminnan indikaattori. Ja sitä on mahdollista parantaa järjestelmällisellä pitkäaikaisella harjoittelulla. Mutta aika hyvin se osuu tämmöinenkin ajatella, niin tämä on minun paras valmentaja ollut tämä kello. Kuka tosissaan niin harjoittelee ja haluaa kehittyä, niin kyllä tämmöinen kello, kyllä itse hommosi. Suosittelen tämmöistä kelloa, tämmöisen kellon hankkimista.